Jees, boksit mennään. Katsotaan toi tiimi ja sitten mä laitan tähän yhden klipin. Avasin tuossa, olikohan maanantai aamuna pari pakettia, niin sieltä tuli ihan ok nosto ja sanotaan näin, siellä on koivussakua. 91 olisi ihan siisti ottaa testiin ja vielä on noita vanhoja MSP-lappuja. Saa nähdä mitä tulee sitten lisäksi. 5 kappalettahan sieltä on vielä tulossa. Viikon joukkuetta. Haa, ja eipä täällä nyt sitten muuta semmoista ihmeellistä ookaan. Niin joo. Niin ja tehdään toi viimeinen X-Factor. Tai on tehnyt siis sen jo. Käydään se avaamassa tässä. Sen enempää mä en niitä tuu tekemään, niin mä mietin, että teenkö edes totakaan enää, mutta siellä olisi muutama semmonen pelaaja, minkä voisin jopa huolia. Panarini olisi yksi semmonen ja. Olikohan siellä itse asiassa edes mitään muuta, mikä silleen kiinnostaisi. Crosby meillä on. Hamilton meillä on. Täältä tulee nyt näitä duplikeitteja sitten aika lailla. Ovetskini. Niin Ovetskini oli toinen, minkä mä mietin, että voisin ottaa. Okei. No pakkia me ei oteta. Mähän sain sen 94 Ovetskinin. Niin mä mietin, että periaatteessa voisin sen myydä ja sitten uppailla X-Factoria esimerkiksi. Koska mulla on toi Crosbykin, niin mä mietin, että pitäisikö downgradea sitä Crosbya, sieltä saisi niitä kolluja. Sitten tois Auston Matthews, minkä voisin kanssa downgradeassa, saa aika hyvin niitä kolluja takaisin. Mutta joo, kyllä me otetaan näistä toi Ovechkini. En ihan varmaa ole, että tuunko sitä päivittelemään, mutta no. Onpahan se nyt tuolla kokoelmassa sitten. Ja mä oon tykännyt siitä 94 Ovechkinista, niin ehkä se jopa päivitetään. Mutta mä laitan nyt tähän perään sen nopeen pakkaklipin, niin jatketaan heti sen jälkeen. Ja näin, semmonen nosto tuli sieltä. Käydään tossa muutama pakka avaamassa. Mitähän me voitais avata? Nää on jotain rajoitettuja jäljellä oleva määrä. Vähän reilu 1000 kappaletta. 20 korttia, josta kaikki ovat NHL-kultapelaajia. Niin kyllähän me sit tollanen avataan. Tässä olisi 30 korttia, josta kaikki ovat kultapelaajia. 5 vähentään 80 plus kokonaisuutta. Mutta jotenkin mä muistelen, että nämä mega pelaajapaketit ovat todella huonoja. Muistanko väärin? Jotenkin jostain tavoitteesta tämmöisen taisin kerran saada ja ne ei oikein vakuuttanut. Joten avataan näitä kaksi. Ja katsotaan. Nythän siellä ei ole ihan hirveästi noita kortteja saatavilla silloin, kun oli noita All-Stars-kortteja, niin niitä tuli ihan käytännössä katsoen niin kuin joka paketista tai joka toisesta paketista, että et nyt ei ole niin hyvät chanssit tietenkään, mutta ikoni, noita ei ihan hirveästi ole tullut, ja jos on joku ihan roska, niin, eihän me tehdä sillä yhtään mitään oikeastaan sieltä. Hetkonen, mitä siellä olisi semmosia, mitkä vois niinku kelvata. No, ei siellä montaa on. Lähdetään kattoon. Ei tää nyt kauhean hyvältä kyllä näytä. Eikä näytäkään. Sundin. No tätä saisi upattua aika lailla.
aika lailla kyllä Sundinin hirveän kokoinen mörkö, mutta maksaa 40 miljoonaa tehosta keräilykorttia, niin en oikein tiedä sitten, että 92 on sen pystyisi päivittää, sillä olisi jakelija synergia 91 nousisi tuossa nopeus, mikä on aika, onhan tämä nyt hyvänäköinen kortti maksimitasolla totta kai, mutta se, että haluanko alkaa päivittelemään, niin en tiedä. Siitä kokoelmaa vaan katsoa, mitä sille tekee sitten myöhemmin. Eihän toi nyt mitään varmastikaan maksa, en usko, mutta no, toinen auki. Ja katsotaan, tuleeko tästä paketista nyt sitten tuon taivaallista. Toistaiseksi on aika heikon näköistä settiä. Johnny Hockey jälleen. Siitä olisi ollut se viikon joukko, että tosin sen mä oon jo kerran saanutkin, että hetken aikaa se oli mulla tiimissä ja sitten myin sen. Ja tää oli aivan täys hutikuti tämä näin, ei siinä. 400 pointsia saako sillä? Sillä ei nyt tollasta pakkaa ei saa, mutta saadaanko me harmi, kun ei ihan tähän riitä. Ei avata mitään niin roskapakkoja noi muut, että ei ei huvita, mutta käydään yksi nopea peli tuossa pelaamassa ja katsotaan tää joukkue, niin kuin mä sanoin, niin muutoksia on tullut aika lailla. En nyt muista, että kuka on kenenkin paikalle tullut, mutta tässä on tää Birieri, mikä tuli siitä paketista maanantaina. Sitten tänään ostin Olli Jokisen testiin, sillä ei olla vielä yhtään peliä pelattu, ja tää nyt ikään kuin saa sitten olla se testivideo Jokisesta. Oli niin hyvä näköinen lappu, että oli pakko ottaa tiimiin testiin ainakin, ja mietin eka, että olisin voinut tehdä tämän lapun, mutta sitten mä ajattelin, että jos mä en jostain syystä vaikka olisi tykännytkään tästä, niin ehkä parempi ostaa, koska sit voi aina myydä pois, ja ihan liikaa noita untradeable-lappuja tuntuu olevan. 99 aloitukset kaikin puolin näyttää todella lupaavalta kortilta. Ja tää Briere, mikä tuli paketista, niin en tätäkään nyt ole vielä myynyt. Tykästyin tähän korttiin. 4 peliä rivalsia pelannut ja 8 maalia iskenyt niissä peleissä, että on tuntunut kyllä aivan järkyttävän hyvältä kortilta. Toki on pieni kokonen, mutta se ei ainakaan itselle ole minkään näköinen ongelma, että tykkää esimerkiksi Debrincatin kortista, todella pieni kaveri sekin, ja hyvin on sekin toiminut, että tähän voisi sentterinäkin peluttaa 97 aloituksella. Itse asiassa mulla oli tää sentterinä jossain vaiheessa, mutta sitten mä ajattelin, että siirretään se tähän ketjuun näin. Siellä on nyt laidoilla kyllä hurja määrä nopeutta, kun on toi McDavid ja sitten toi Briere tossa. McDavidilläkin täysillä luistelut sun muut, niin Jokinen siinä hyvillä aloituksilla. Ja näin, ja sitten tein tosissaan ton Hossan kortin. Ei tarvii varmaan selittää, miksi tein Hossan kortin. Jos joku ei tiedä, niin sitten ei tiedä, mutta täällä on tää Ovechkin, ja tää varmaan korvataan jossain välissä jollain, en tiedä kyllä vielä, että millä sitten. Täällä nyt on näitä X-faktoreita. Periaatteessahan voisin tän Aikelinkin vaikka tiputtaa tosta ja uppailla sit sitä Ovechkin, ja ensin vaan täytyisi tää toki myydä. Niin sit täällä olisi näitä X-faktoreita. Mä downgradasin ton, menisin sanoa Barsalin, mutta Drysaitelin kortin, otin siitä ne upit, tai noin niin power up keräilykortit talteen, ja en nyt muista enää, että mihin mä ne laitoin, mutta johonkin. Sitten täällähän meillä oli aikaisemmin tää Makarin tilalla tuo Brandon Carlo MSP-lappu, mikä tuli joskus aikanaan paketista, no se myytiin, ja sillä oikeastaan ostettiin toi Jokisen kortti. Sitten Duncan Keithi otin joukkueeseen tänne totta kai, koska Hawksin mies, yksi Hawksin lempipelaajista. Täällä on tuttu pakkipari, mikä todennäköisesti tulee olemaan aika pitkäänkin siellä.
että kun mä teen vielä ton team building setin, niin mä ajattelen, että olisin voinut ottaa Gaborikin kortin sittenkin sieltä sen Clefbomin tilalle, koska no, tuo puolustaminen nyt itellä on mitä on, niin se on ihan sama, että minkä näköistä jantteria siellä pakistossa pyörii. Maalivahdit on siinä. On tuolla Koskisella aika pitkään tässä jo pelannut ja varmaan pelaankin, ellei sitten paketista satu jotain tulee. Itse asiassa mä sain ton, mikäs se oli, katsotaas. Se tuli tommosesta jostain pikkupaketista. Niin, tää Tristan Cherry tuli, mistähän paketista se oli? Olisiko se tullut 5 tonnin vai 7 tonnin? Jostain pikkupaketista. Jostain pikkupaketista se tuli. En oo sillä peliäkään pelannut ja se nyt saa odotella tuolla. Sen voi sit joskus vaikka jonnekin settiin heittää, mutta tällä hetkellä mennään Koskisella ja siitä vielä voitte siikaa noin synergiat, mitä meillä on päällä ja näin. Eipä siinä, lähdetään katsoa, että kuinka sitten pärjää jokin se Olli ja saadaanko sillä yhtään mitään aikaa. Siinäpä ne ylivoimakentät, ei käydä niitä muita läpi. Yes. Fat Beavers vastassa. McKinnon ja Draisaitl ja Kaprizovia siellä jengissä. Jees, sit mennään, toivotaan, ettei luuppaa peli heti. Niitäkin on aika lailla tullut kyllä. Jotenkin tuntuu, että monesti kun käynnistää peliin ja menee suoraan pelaamaan, niin silloin se luuppi aina tapahtuu ja se on aika ikävä fiilis kyllä. Siellä on Kähkönen maalissa. Ja siitä heti Jokisen poppoo jäälle. Ja mä mietin, että pitäisikö nyt kun on tuo Jokinen ja Selänne, niin istuttaa pojat samaan kenttään siinä. Se voisi olla mielenkiintoinen parivaljakko. Ja siitä McDavid heti karkuu ja ei tee. Ei kai se tee, kun ei osata viimeistellä. Siinä Jokinen. Joo, vähän tuntuu siltä, että on jäässä tässä sormet. Ei ole kauheasti tullut pelailtua viime aikoina, niin siitä kiekko maaliin vaan tylysti Adam Foxilla. Toikin on semmonen maali, että se menee käytännössä katsoen aina. Jotenkin alkaa puuduttaa, koska kaikki viljelee tota samaa maalia. Liian helppo tehdä. Mutta toki jos siihen paikka siunaantuu, niin kyllähän me sitten laitetaan kiekko pönttöön noista paikoista. Oho, siinä mennessä Dusselle käydä pikku kämmiä. Hyi, ei keiniä kolata. Siitä tullaan Hedmanilla. No ei tulla. Saadaan kiekko uudestaan ja sitten on kiekko maalissa. Ja voi olla, että tämä matsi ei kauaa kestä. Vähän on semmonen fiilis nyt. No niin, päästään taas ylivoimalle ja yritetään nyt vaan pelata tuolle Jokiselle sitten jonkunnäköistä tonttia. Jokinen ottaa aloitusvoito helponlaisesti. Huono yritys. Hossa sinne maalin taakse Jokiselle. Haluan tehdä Jokisella maali. No, tehdään Prierelle sitten. Saadaan piste Jokiselle. Siellä oli kyllä maalikulmalla toi Priere. Ai, kattokaa kuinka yksin se on siellä. Ei mitään toivoa tossa vastustajan maalivahdilla torjua tota. Tossa taas bottien tekoälyä, niin on se välillä aikamoista. Kukaan ei niinku yritä edes puolustaa siellä. Ja tuntuu, että tässä pelissä nyt on toi
pelaajan haltuunotto kauhean vaikeeta. Ei saa haluttua äijää aina. Ja taas samanlainen maali. Tohon saisi kyllä EA vähän panostaa, että korjaisivat tota. Ei toi voi mennä niin kuin noin naurettava helposti. Sitten John Sason sieltä ja ei saada rystyllä ihan. Noin, sitten viimeisen erän kimppuun. Yllätyin vähän siitä, että tämä vihu ei ole lähtenyt pelistä pois, koska tämä on ollut aivan yhtä päätyä. Ei ole kauhean montaa maalintekopaikkaa ollut vastustajalla, mutta kyllä se vaan sitkeästi pelaa tuossa. Ihan hyvä. Saadaan vähän pidempää gameplay-videoa ja Jokiselle toinen syöttöpiste. No, nyt ollaan hetken aikaa sitten alivoimalla. Katsotaan, saataisiko AV:lla vaikka maali tästä. AV on YV. Kolmas tollanen maali. Ei ole kauhean vaikea tehdä noita kyllä. Siitä Jokinen raapii aloitusvoiton, siitä kiekko takaisin Jokiselle. Hossa, Ovetskin, Jokinen. Takaisin viivaa Ovetskinille. No ei. Siitä Briere ottaa kiekko ja Jokinenhan olisi voinut hakea sen paikan, mutta ei nyt kiinnostanut. McDavid on siellä maalin kulmalla. No, siitä Jokiselle tullut pinnaa, harmi. Sieltä tillikkaa. Ei se kaukana ole. Saako vihu maalin siitä? Melkein menee. Siitä Olli. Saatasko Jokisella? Hehehehe, kun se on tolpas. Oi. Vielä ehtis. Vai ehtiikö? Ei ehdi. No joo, sellainen. Se oli semmonen peli. Se oli kyllä aika yksipuoleinen ottelu, mutta joo. Dusein 3 pinnaa, Fox 3, Prier 2, Jokinen 2, McDavid 2 ja sitten loput teki yhtä pinnaa. Jees, tämmönen peli tällä kertaa ja ei pitäisi nyt yhden pelin perusteella oikein osaa tosta Jokisesta vielä sanoa muuta kuin, että hyvä oli aloittamaan ja näin. Ei siinä, katsellaan taas joku toinen päivä. Moi.